No niin, moi kaikille. Ja mä oon Fatser. Miten mä Minecraftia? Ja hakkaan puuta. Joo, tosiaan. Joo, hieno kone. Oho, mitä ihmettä. Tosiaan kun vaan tällä vitun bändikämillä, koska mun vitun koska kone, frapsi ei toimi. Niin, ja kone hurisee tuossa vieressä. Ei sillä voi mitään. Ja mikki on niin paska, että se tulee siitä mikistä ja se kuuluu se toi hirveä hurina. No se on kyllä aika pakko sanoa. Mutta älkää sitä miettikö. Niin, silleen. Niin. Tosiaan, mä koitan saada sen frapsin toimiin. Ja tekee lisävideoita ja kaikkea paskaa. Niin, kuitenkin. Aloitin Let's Gain ja tein sitä. Kätevää. Hei! Oh yeah. Tosiaan... Katsotaas mitäs täällä on. Tehdään tänne vaikka joku pikkutalo ja jotain pientä pikkusälää ja kaikkea paskaa ja näppäinäänet kuuluu ihan vitu kovaa. Vittu. Chesti. Ai jumalauta, tossakin oli. Ironia ja kultaa ja luuta. Ja tosiaan tehdään tänne vaikka pikkutalo ja sitten tehdään tätä kunnostellaan tässä ja oikein hyvä. Joo. Mitä nää on? Mitä ne on? Perke. Aivan. Ottaa saada tässä. Tuu ihan sama saatana. No niin. Oho. Vähän innostui. Tuo paska. Ding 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 ding. Ding ding ding. Ding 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 ding. Lisää kultaa. Oh yeah, oh yeah. Mitä toi? Toi.
Mitä se nyt sanoo? Ei mitään. Joo. Tosiaan, tehdään tässä nyt vähän jotain pientä sälää ja joo. Nyt se rupesi ainakin toi kone tossa hyrräämään ja porraamaan ja pärisemään vähän sen. Niin. Fui. Mustonee. Mitäs mun pitikään tehdä? Ai niin joo. Mennään sakkaa vähän mistä tehdään kaivos? Tästä tehdään kaivos. Ja tosiaan, niin. Voi vitsin dirttiin. Menees nyt jo. Hienoa vettä yläpuolelta saatana. Ei vittu äkäistä. Noniin. Ei. Oho. Joo. Oho. Tosi. Tosiaan ottoi aamu ja kello, mitä se on, tasan 8 nyt. Joo. Ai vittu. Oh. Tuu. Nyt saatana. Noniin. Ai niin, ehkä mä pistän tänne näitä vähän. Mä näitä varmaan täyttää. Ainakaan vielä. Enkä varmaan koskaan tarjoa. Siitä ei puhu. Tulee vähän mukaan. Sitten koitetaan etsiä koalia. Koalia. Sitä me tarvitaan nyt tässä hetkellä. Syvyys on 50. Voi perses. Tosiaan tää rupee olemaan tässä tää eka jakso. Tällainen ihan paska jakso, että niin, pakko sanoa. Ei tässä mitään tapahtunutkaan, että silleen. Joo. Toivottavasti mä saan sen frapsin kuntoon, niin ei niinku oikuva tai jotain niinku ei mennyt kauhean kauaa, koska en mä nyt pysty, ei mulla kovin nopea netti oo. Tai upload netissä. Se on joku alle 1.00 alle. Vähän, jotain on aika paljonkin ehkä. En mä tiedä. Ja mä koitan saada sitä frapsia kuntoon ja jos sen saa, niin mä kuvaan vielä tällä ja niin, se olisi sitten moro.